mä haluan pelastaa maapallon. Tää on ihan yksinkertainen juttu. Ilmastonmuutos on totta. Maapallon vanhukset, lapset, ihmiset, eläimet, kaikki. Työllisyydestä. Meillä on Euroopassa nyt hirveän semmoinen tiukka paikka, että pysytäänkö me semmoisessa hyvin pienen kasvun tai jopa taantuman rajoilla pitkään, vai päästäänkö me tekemään Euroopasta semmoinen paikka, joka pärjää niillä alueilla, joissa tulevaisuudessa on kysyntä, jossa tulevaisuudessa on talouskasvu. Ja nämä alueet on hyvin pitkälle semmoisia, jotka on aika vihreitä. Barack Obama sanoi, että se, joka hallitsee näitä tulevaisuuden energiamuotoja, hallitsee myös tulevaisuuden taloutta. Ja tämä on varmasti totta, koska on ihan pakko. Ilmastonmuutos on pakko siihen, että näitä on kehitettävää, ja se tarkoittaa valtavaa kysyntää. Ja mä oon sitä mieltä, että kun katsotaan sitä Islantin se lisäsi sosiaali- ja terveysmenoja, se lisäsi tukea ihmisille. Se pelasti yksittäisiä, siis näitä asuntosäästäjiä ja antoi suurten sijoittajien kärsiä. Ja yllätys, lama olikin ohi. Tällaista talouspolitiikkaa, joka on koettu hyväksi, tulisi myös Euroopan